Jaa. Kylläpäs on näköjään vitsaukset vähissä hyvinvointivaltioissa. Ai miten niin? No kun täällä sanotaan, että hyvinvointivaltioiden yksi suurimpia vitsauksia on ylipainoisuus. Mitä, luit sä ton lehdestä vai katsoit sä peilistä? No, kyllä Simo on täysin oikeassa. Taitaapa ehkä olla vähän liiankin oikeassa. Mitä sä siinä tuijotat? No kattelin tässä vaan, että kuule, mitenkä sinäkään enää oikein pystyttä turhapuroa esittämään. Meinaan, että alkaa vähän tämän nälkiintyneen turhapuron imitsi kärsiä kyllä. Jaha, kiitos vaan. Muuten tosta joo. Tulikin mieleeni, Spede... Mulla on yksi tuliainen sulle ulkomailta. Tuliainen? On. Ai kiva. Onko? Aikoihin. Ole hyvä. Tuliasi. Tässä. Mikäs tää nyt on? Se on housulusikka. Housulusikka? Niin. Mutta sillä sä saat helpommin vedettyä noin 10 kiloa sitten ostetut housut jalkaas. Ai jaha. Kuule, asia sattuu vain olemaan sillä tavalla, että minä sattumalta pidän tämmöstä kireästä housulusikasta. Kato, sinä pääsee vähän niinku lihakset oikeuksiin. Aivan. Ja rahat. Aivan. Miten niin rahat? No nimittäin tästä housujen läpi näkyy, että sulla on mukana 2,55 markkaa ja toisessa taskussa näyttää olevan kynä ja kumi, nimittäin pyyhekumi. No niin on. No, ehkäpä lienee syytä siirtyä todellakin niin kuin seuraava housukokoinen. Ei vaan sen seuraavaan. Juu. Ai ja so. No, joka tapauksessa, hyvät katsojat, asia on niin, että tämä liikalihavuus on ongelma. Nimenomaan siinä mielessä, että kun ihminen lihoo noin hitaasti, niin hän edes itse huomaa lihovansa. Ja tätä varten mulla on olemassa yksi erittäin hyvä ehdotus. No mikä se on? No semmoinen, että jos ihminen on niin kuin selvästi normaalipainoinen, niin vain silloin häntä saa sinutella. Mutta jos ihminen on selvästi ylipainoinen, ehkä noin 1,5 ihmistä, niin silloin häntä tietenkin pitää puhutella monikossa, eli siis ylipainoista ihmistä teititellään. Ja jos taas tämä ihminen on niin kuin hyvin erittäin selvästi ylipainoinen, niin silloin sekä teititellään, että sanotaan lisäksi vielä herra tai rouva tai neiti ja sitten vielä sukunimi päälle. Esimerkiksi, jos minä sanon sinulle, että niin? No, mitäpäs teille nyt kuuluu, herra Loiri, niin silloin sinä voit kuvitella, että ahaa, tämä herra tässä vieressä haluaisi huomauttaa minulle erittäin hienotunteisesti, että taidanpa olla hyvin ylipaino. Aivan, tuntuu purevan. Joo, ja jos viedään tätä asiaa vielä vähän pitemmälle, tarkistetaan sitä siltä kannalta, että esimerkiksi minun pienet lapseni alkaa kotona sanoa, että hyvää päivää, herra Loiri, niin siinä sitä ollaan. Silloin on kyllä jo pakko aloittaa dietti. No kyllä. Oikein hyvä idea. Tämä pitääkin kertoa vaimolle, niin tälle rouva Salmiselle. Saa nähdä, ymmärtääkö yskän. Niin, hyvät teidän katsojat, että jos koko Suomen kanssa huomisaamusta lähtien ryhtyy teidittelemään ja herroittelemaan ja rouvittelemaan kaikkia tällaisia ylipainoisia ihmisiä, niin takaanpa, että erittäin nopeasti häipyy läskit Suomen kannasta niin, että laihtumiin vaan te kaikki herrat ja rouvat ja neidit siellä TV:n ääressä laihtumiin.